Terve. Olitko tulossa Aallon psykologia tapaamaan? Joo. Joo, käy vaan sisään, niin voit istua vaikka tuohon tuoliin. Okei. Joo. Mitenkä mä voisin olla avuksi? Starting Pointista ohjataan tarvittaessa eteenpäin. Meillä on myös uraohjauspsykologi, erilaisia verkkokursseja ja stressinhallintaa voi harjoitella vaikka täällä. Yksilövastaanotolla työskentelyä voi syventää. Mistä kaikesta täällä voi puhua? Mistä tahansa sellaisesta asiasta, mikä kokee, että vaikuttaa jotenkin siihen sun opiskelukykyyn. Kuinka usein täällä voi sitten käydä? Vähän tilanteesta riippuen, niin 1-5 kertaa. Opiskelijat ovat alkujaan saaneet aikaan sen, että Aallossa on opintopsykologeja. He yrittävät saada opiskelijoiden äänen kuuluviin vaikuttamalla Aallon yhteisöön. Opintopsykologeja voi pyytää myös mukaan opiskelijoiden järjestämiin tilaisuuksiin. All well, että opiskelija voisi paremmin.